Thank you.
Peruutetaan vaan vähän ihan turvallisuussyistä, että se ei sorru tuo pinootusta. Oli niin pitkä loiva tuommoinen tuo nokka tuossa. Se jäi nyt tuommoinkin pystyjyrkäksi tuo seinä tuu. Ottaa se peruuttamalla pois. Joo, kylläpä se nyt siitä tasoittuu.
saadaan mitään irrotella tuonne. Tellinkin mulla tuosta ovesta. Vähän työllä sattaa tuommoinen, kun niin korkea pinna vasten aurinkoa ja korkea pino, niin tuosta. Menee vähän aikaa siinä. Ja sitten kun vielä on kallellaan tuonne mehtään päin tuo pino, niin se ei. Ei niinku saatu oikeastaan, ei mitenkään niinku kerralla tuu koura. Pannaanpa tuohon magneettijalakkaan kiinni, kun se on mulla täällä taskussa. Joo, no niin. No niin, puhukaapa nyt. Niin, sehän piti mulla laittaa, että mikä se on tämä eränumero, kun tätä ei meillä ollut. Pannaan vähän kyselyä. Nyt on aloitettu kesäkausi puuajo. Ihmettelin, että missä mulla on nuo puukenkät. Mulla on ne hallilla mulla yhdessä korissa. Näinhän otin mulla. Joo. Takani, josta tyhjennettiin tuota tavaroita, niin oli yhdessä romuun louvassa. Tuore mulla vielä, sitten muistan sitä keltaista rihkamaa kaukkua laittaa. Yllättää en muista. Kyllä se meni. Jokainen puukuskin pitäisi opetella heittämään ketti, jos tarve vaatii. Saavi tuota ketingin yli, niin tarvitsi tyhjiä nosturin. Nosturin kanssa alkaa niitä. No minne perkele se näyttää? Mitä se siis siinä? Näytöstä ei ole. Joo, käydään kolarin asemalle viemässä näitä. Siinä on sitten pallukuorma, niin katsotaan meni tänne kokaasujaralle. Siinäpä on nyt sitten paluukuorma, niin tarvitko mitään se 7 kilometriä ajia kolaarista tai kolaarin rautatieasemalta. No sen verran, että juuri Ruotsin puolelle. Siinä on paluulankas. Täällä ollaan taas jossakin, missähän minä olen. Tietenkään paikka, tarkkaa paikkaa sanoo. Noin ylläksen korkea. Pitää vielä tuo tie siivota tuosta. Kun. Nyt käsee vähän eteen.
Otin vähän viliimiä, vaikka ei oikein... Ääntä ei lähde vielä kunnolla. Nää on vähän nyt tunnelmamusiikkia tämän. Tää on siis laitolle. Tämähän tulee niin lopussa viliimiä tämä kohta. On tässä jo paljon, tässä on mennyt vuokaa 40 minuuttia. Ei tullut kuorman tekijä. Meni 10 metriä liian tuossa mä tiedän. Näkkiikö se topina? Se menee kun kallellaan tuolta päältä. Vähän vähäisen tuota. Hankala ottaa. Vielä sitä on täällä kuin lunta melko. Pilvet on sen näköisiä niin kuin se tuota. Alkas lunta sataa. Se kyllä lupasi. Torstaille vielä niin 4,3 milliä vettä. Sitä ei niinku lumisahta. Se on 4 senttiä. Tässä suoppaat nää. Joo. Eikä se pitää lähteä työnnättelemään. Golari.